Mä oon Heidi Ekholm-Talas, me ollaan sarjayrittäjiä mun miehen kanssa. Me tehdään sisustussuunnittelua ja remonttipalveluita. Kotisivukone sopii pienyrittäjälle siksi, että se on kustannustehokas ja laadukas tapa saada verkkonäkyvyys itselle. Meidän ainoa markkinointikanava on käytännössä verkko. Mä yllätin se nopeus, miten sai oikeastaan ihan muutamassa tunnissa julkaisukelpoiset sivut. Etusivukin voi riittää jollekin. Se, että siellä löytyy sun yhteistiedot ja mitä sä teet. Ja sit sitä voi laajentaa mahdollisuuksien mukaan. Mun mielestä kotisivukoneen asiakaslupaus on se, mitä se on todellisuudessakin. Nopea, kustannustehokas, monipuolinen ja helppo. Nettisivun päivitys on tosi tärkeä asia, mutta se pitää saada tehtyä tehokkaasti, ettei siihen voi käyttää tuntitolkulla. Sitten kun on laitettu pystyyn, niin se, että sä laitat uutisia sinne silloin tällöin, päivität referenssejä, niin siihen saa mennä muutamia tunteja kuukaudessa. Jos mä haluan nopeasti päivittää esimerkiksi otsikon ja kuvan, niin siitä kun sä kirjaudut sinne hallintaan, niin siinä menee sellainen ehkä 5 minuuttia. Ja mun mielestä kätevin asiakaspalvelun muoto on chatti virka-aikana, siihen saa heti vastauksen. Mutta jos laitat sähköpostia, niin kyllä sitten heti virka-aikana tulee aina kyselyä ja he vievät asian loppuun asti. Et jos on sellainen kysymys, johon ei heti löydy vastausta, niin siihen kyllä palataan. Niiden käyttöönotto on erittäin helppoa, nopeaa, päivittäminen on vaivatonta, ne ovat edulliset. Ja sitten niistä saa vielä erittäin hyvän näköiset ja juuri sellaiset kuin sinä haluat. Peruskotisivut pystyy käytännössä laittamaan kasaan kuka tahansa. Tosi helppo. Kotisivukoneella teet kotisivut yllättävän helposti. Kokeile 2 viikkoa ilmaiseksi osoitteessa kotisivukone.fi. Kotisivut helposti, kotisivukone.fi.